Tämä video niin kuin lähinnä koskee nyt minun YouTube-kanavan nykyistä tilaa. Kuten varmaan moni huomannut, mun kanava on niin kuin osittain ruvennut kuolemaan. Mä oon tehnyt hirmu paljon nyt vaan kasinovideoita. Mä en oikeastaan tehnyt paljon mitään muuta sisältöä juurikaan. Mä oon vaan ollut niin epäaktiivinen kaiken suhteen, kun mä en oo striimannut, enkä mä oo tehnyt oikeastaan mitään semmosia videoita, mitä mun kanavan tilaajat kattoo. Koska jos te niinku katotte, mä en tiedä, näettekö te esim. Kasinovideot, niin niitä kasinovideoiden näyttökerrat tulee 70-80% minun kanavan ei-tilaajilta. Siinä voi laskea niinku mitenkä paljon tai mitenkä vähän minun kanavan tilaajat kattoo niitä. Ja siis mä oon vituttanut se itsekin, että mä en oo tehnyt oikeastaan minkäänlaista muuta kontenttia. 2 days later. No niin, tervetuloa uuden kasinovideon pariin taas kerran. Tällä kertaa tehdään video yhteistyössä kasinoiden bonus.comin kanssa, ennenkin. Kaikki varmaan muistaa.